Elokuun 17. päivä tehdään suomalaista urheiluhistoriaa. Tuolle Olli Mäki kohtaa amerikkalaisen Davey Moore, hallitsevan höyhensarjan maailmanmestari. Te voitte olla varmoja, että me tullaan tekemään kaikkemme, että mestaruus jää Suomeen. Saanko olla ihan rehellinen? No totta kai, mullahan sun pitää nimenomaan olla rehellinen. Tiedätkö, musta tuntuu, että mä luulen, että mä oon rakastunut. Joo, terve. Aha. Hyvä, tälleen jatketaan. Hyvä. Se ymmärtää paskin hetki rakastua. No, joo. Nyt sä kasaat itse. Joo, hei, kiitos paljon.